Siinä se on. Kaldoaivi. 2 viikon lomaa tuolla. Voiko pistää paljon paremmaksi? Tervetuloa kotiin. Ja tässä sitten on mun noin 34 kiloa painava rinkka. Vähän hirvittää. Ei tunnu missään. No joo, ehkä tuo rinkka vähän hartiossa painaa. Tuossa ennen lähtöä yksi kaveri kysyi, että Mikko, ootko kuullut semmoisen sanonnan, että mitä keviämpi rinkka, sitä leviämpi hymy? Tästä reissusta tulee melkoista tuskaa. No joo, kun ei mihinkään oo kiire, niin teen ehkä ensimmäiset päivät vähän lyhempää matkaa ja syön tuota rinkkaa tyhjemmäksi. Vois melkein aloittaakin tämän reissun makkaraperunoilla. Vähänhän tässä harmittaa, että pitää nämä parhaat ruoat syödä jo alkureissusta pois. Tai sanoisinko ehkä ne toiseksi parhaat. Kyllä mä oon vähän niin laskenut sen mukaan, että pääsisit tuolta syömään vähän punalihasta. Joo, oi. No. No nyt on kävellyt semmosen 10 kilometriä. Ja kyllähän se ehkäpä kilometrin välein tekee mieli pitää taukoa. Mut se pääsee ehkä on se oikea taktiikka tähän. Vielä ei kalaa napannut, mutta jouspa se vielä. Tässä voisi kohta laittaa leiri vaikka pystyy jo.
Joo, näinpä se alkoi sattaa vettä sitten. Ai että tuntuu hyvältä olla taas täällä. Tai en minä tiedä voiko sanoa, että taas. Vaikka periaatteessahan tämä on nyt niinkö 4. kerta vuoden sisään, kun mä oon Caldo-Ivissa. Mutta kertaakaan en oo käynyt samassa paikassa 2 kertaa. Tosin tällä reissulla olisi nyt vähän niinkö tarkoitus ottaa revanssia muutamasta kalapaikasta. Mutta ennen kuin päästään sinne asti, niin minä nukun nyt. Hyviä öitä. Ai. Kovasti näyttää uivan tuolla mun puuroveessa jotakin planktonia. No, eikö ne vallatkin aika isoiksi tuolla kasva, niin ehkä se mulle välttää. Vaikka jollakin tavalla tykkää haasteista, niin tässä Caldo-Ivissa kyllä vähän kiehtoo tämä helppokulkuisuus. Maisemat ei ole ehkä ihan yhtä jylhät kuin vaikka Käsivarressa, mutta tässä on vaan jotakin hienoa. Ja täällä oikeasti on sitä vapautta. Nyt on matkalla sitten yhdelle tutulle lammelle. On nimittäin vieläkin pikkusen hampaankolossa, koska mulla oli siellä vuosi sitten kiinni elämäni rautu. Katsotaan vieläkö se siellä uisi. Tuli tuossa vähän suunnistettua ehkä vasemmalla kädellä ja en niin kattonut kompassia, niin jouduin omalta reitiltäni vähän sivuun. Mutta en tiedä oliko sitten onni onnettomuudessa, koska saavuin tämmöiseen paikkaan. Kyllä mä laitan leirin tänne. Mulla on nälkä. Niin katsotaan joskus sitä sais reissu ekan kalaan. No niin, tähän se on tullut. Reissuun viimeinen makkara.
Sitten ilmainen vinkki rinkan pakkaamiseen. Ainakin minä olen todennut käteväksi, että kun pakkaa tavarat, esimerkiksi tämä peltanni kuivasäkkiin, ja sitten tekee näistä säkeistä semmosia lituuskoita. Painaa ilma ulos. Ja näin. Ne on paljon helpompi syöttää rinkkaan tämmösenä. Noin, rinkan alataskuun meni teltta, makkuupussi. Sitten vaikka makkuammusta vielä tuo. Noin. Pikkuhiljaa tuntuu, että alkaa tottua tähän rinkkaankin jo. Toki sieltä on nyt raskaammat eväät jo syöty, että tällä reissulla ei enää saa makkaraperunoita. Sitä suuremmalla syyllä sais kyllä kohtapuoliin tulla sitä punalihasta. Vai että tekis mieli rautua. No niin, nyt aletaan olla tutuilla paikoilla. Joo, verrattuna vuoden takaiseen, niin lunta on vähemmän, mutta sääskiä on enemmän. No niin, tässä se on se paikka. Joo, kyllähän se alkaa pikkuhiljaa tuntua siltä, että tällä reissulla ei syö hyvin muut kuin sääsket. Se on jerouhetta. Tuntuu niinku tämä kuumuuskin ehkä vähän vie mehut. Oispa talvi. Kyllä mä kohta menen taas kalalle. Oli kylmä.
Hautaan rautuhaaveet nyt vähäksi aikaa ja suuntaan tonne alemmaksi. Katsotaan, jos siellä olisi taimen tai harri syönnillä. Mahassa vähän kurnis, mutta ei tämä ole kyllä helppoa. Joka kerta kun mä jään ilman saalista, niin apina vaan tuolla selässä, se syö hyvin ja kasvaa. Pasta carbonara. Meni yhtäkkiä vähän maha sekaisin. Pitää vähän huohtaa. Eiköhän tämä tästä. Jokohan sitä olisi nyt ripuloitu ja pääsis jatkaa matkaa. Päivä alkaa olla kyllä jo tosi pitkällä. Meikä on vaan täällä jossakin suolla. En enää ole ihan varma edes, että missä on kartalla. Mutta tehtävä olisi enää vaan löytää tasainen telttapaikka ja mielellään kirkasta vettä. Täällä on vaan tätä suolinlinkiä. Joo, vähän tuntuu, että tänään meinasi pikkusen vastustaa. Eikä ole kyllä tämä iltainen telttapaikkakaan mikään joka retkeilijän suosikki. Täällä keskellä suota tämmönen kunnon sääskenpesä. No niin kauan kuin vähemmän sääskiä kuin Jiesjärvellä 2014, niin ei mitään hätää. Kyllä tuntuu siltä niin kuin olisi kävellyt.
minä pitäydyn kyllä edelleen kannassani siitä, että teltta on yksi ihmiskunnan hienoimmista keksinnöistä. Tänne pääsee suojaan säältä ja sääskiltä. Ja tässä valmistuu ehkä suklaamousse. No niin, matka jatkuu taas. Tässä olisi nyt tälle päivää ja huomiselle näillä näkymin tulossa ehkä ne tämän reissun lupaavimmat kalapaikat. Jos sitä ei sieltäkään tuu mitään, niin en tiedä. Tuntuu, että minut on ikuisesti tuomittu vaeltaa näitä Caldo-Ivin kairoja sen unelmasaaliin perässä. No en tiedä, kuulostaako se nyt ihan mahdottoman huonolta kohtalolta loppujen lopuksi. Joo, jos olette ikinä videopelejä pelanneet, niin tuntuu, että tästä Caldo-Ivista on tullut mulle tämmönen kenttä, mitä pitää vaan tahkota uudestaan ja uudestaan, että löytäisi kaikki salarit ja pääsisi sen täydellisesti läpi. No eihän tätä oikeasti voi päästä läpi. Kyllä erämaa voittaa aina lopuksi. Oho, se on vähän syvempi. Joku minua viisampi kaveri olisi ehkä ottanut vähän kuivemman reitin. Kannattaa seurata porojen jälkiä. Ne yleensä menee siitä, missä ei upota polovia myöten. Tuossa kestää. Se oli siinä. Ainakin vähäksi aikaa. Nyt kun se alkaa tämänkin reissun puoliväli tässä lähestyä, niin mä vähän ajattelin, että sitä voisi alkaa
suunnitella jo seuraavaa reissua. Mä luulen, että se voisi olla marketin kalatiskille. No mitkäs on Mikolla fiilikset? No, tekis mieli laittaa tämä vapaa 12 eri pituiseen ossaan ja heittää nuotioon. Siis ei tämä voi olla näin vaikeaa. Siis jotenkin sitä niinkö kuvittelis, että jos jotakin asiaa harrastat yli 20 vuotta, että sitä niinkö jo jotakin ossais. Ei. Sotkussa vaan koko uisti. Tai jotakin osais, mutta niin. Ei sitä ole yhtään mitään oppinut. Ei kato! Kato! Uskomatonta kalaa! No ei ainakaan voi kotona sanoa, että jäi kokonaan ilman kallaa täällä. Meidän takaisin uimaan. Ei täällä ole oikeesti ketään muuta kuin Caldo-Aivi ja minä. Asioita, jotka tätä vauhtia tulee loppumaan kesken, niin suklaa, pähkinät, karkki ja vessapaperi. Sitten vaan kohti uusia kalapaikkoja ja uusia pettymyksiä. Tämmönen niinkö oikeesti ärsyttää. Uimatehtävältä kyllä näyttäisi. Ei kauhuja!